Venäläisen jäätanssin taso on myös perinteisesti korkea ja nyt pääsemme nauttimaan siitä Kristiina Gorskovaa, Vitali Putigov vuoroon. Olivat aikanaan muutama talvi sitten juniorinen MM-kisojen pronssipari ja täällä viidentenä ennen vapaatanssia. Kristiina Gorskova, Vitali Putigov, Venäjä. He olivat mukana Finlandia-trofissa jo viime syksynä, sijoittuivat silloin kolmanneksi. Nyt saman sijoituksen uusiminen saattaa jäädä haaveeksi, vaikka kyseessä onkin kelpo jäätanssipari. Tässä hyvin vertailussa edellä luisteleisiin kanadalaisiin voi havaita, että on vaikea ylläpitää intensiivistä otetta heti ensimmäisestä sekunnista viimeiseen, kun tango on musiikkina. Tähän ei tule sellaista nousujohteisuutta kuin edellä nähtyjen kanadalaisten vapaatanssiin. Ja siinä mielessä harmi, koska pari on hyvä, osaa paljon, mutta paljon on merkitystä sillä, minkälaisen koreografian saa tulkittavakseen kauden aikana. Thank you.
Pisteet yhteensä 74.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 74